Täällä ollaan hei Katajan Nokan eristyssellissä ja mulla se vaan kakku pitenee ja vieraat kovenee. Tänään olisi Juha Vuorinen lusimassa mukas. Tervetuloa. Moi, kiitoksia. Mä mietin just, että tiedät sä, niin hullu tilanne, että voi olla, että mä en ole täällä ekaa kertaa. Onks näin? Oh. Mutta sä lusinut paljon? Siis, no tavallaan mä oon lusinut niin ihan helvetisti, mutta siis en sillä tavalla niin kuin sä oot lusinut. Mutta mä oon ollut täällä, mulla on semmoinen mielikuva, että mä oon ollut joko 80-luvun lopussa tai 90-luvun alussa, kun mä olin nuori, mulla oli pehmennys, siis kiharat, hiukset ja kyllä sä muistat. mä olin silloin tein tämmöisen pieneen paikallisradioon kuin Radio 3 duunia. Ja mä oon käynyt sekä täällä että Sörnäisissä. Ja mä en ole nyt ihan varma, kun tiedätkö, että onko Sörkässä joku semmoinen eristysselli, mihin oli jouduttu vielä rakentaa, kun siellä oli joku äijä riehunut. Siis, että sinne jouduttiin jotkut pleksit tai jotkut laittaa, kun se heitti paskaa tuosta noita ritilöiden läpi. Sellaisia on paskaheittäjiä aika paljonkin lusimassa, mutta koska tässä ei ole pleksiä, nyt voitaisiin ruveta nakkeleen. Tässä on tämmöinen ritilikka. Se on vähän samanlainen. On Sörkänkin rundi semmoinen, että siinä on ne kalterit ja sitten kameravalvonta on tuolla toisella puolella. Okei. Okay. Mistä ne valvoo, kun Monika tuon masentuu, sitten yrittää itsariin täällä. Okay. Mun täytyy sanoa, että se itsemurhan tekeminen näissä oloissa, niin se vaatii mielikuvitusta. Yksi semmoinen on oman teepaitaan hirttäytyminen, mutta kyllä siinä niinku joutuu mielikuvitusta käyttää. En mä osaisi. Okei, mutta siellä on siis vedetty teepaitaan. Joo, on. Se ei ole sitten hirveän painava kaveri ollut. No itse asiassa se oli. Se oli semmoinen, muistat, että se oli mun aikana tapahtuu. Se hakkas poliisin, kun se tuli kuulustelemaan. Muistit, se oli Sörkässä? Joo, mä kuulun tästä. Joo, se otti niinku pöydän jalan ja sillä se murjo sen ihan keskeytyskondiksi. Se otti sit puhelimen siltä poliisilta ja rupesi soittelemaan kaikille. Ei se olisi naura. Niin, että hänellä on vähän tilanne päällä. Se oli tuttu kunti, tai siis niinku, mä olin samaan aikaan. Ja sä näet siitä kundista vaan, että se oireili niinku koko ajan. Vaikka sillä oli tämmöinen tilanne, että se oli tehnyt kaadon, siis henkirikos, mutta se oli mennyt hänen osalta vaan törkeänä pitelynä, eli joku vuoden kahden kakku, mikä on aika halpa henkirikoksesta. Ja silti se niinku oireili siellä, niin itse on vähän silleen, mikä vittu sua vaivaa. Noin halvalla mennä. No se joutui rundiin totta kai siitä tempusta. Ja niin sitten kytän pieksi. Joo. Ja sitten se heitteli, muistaakseni, märällä vessapaperilla sitä kameraa niin, että se sai sen, että sinne ei nähnyt ja sitten se hirttäytyi. Semmoinen se oli se hänen tarina. Ja se oli nimenomaan teepaitaan. Joo. Alright. Ja se oli tapa. Selvä. Joo, että totta kai. Se oli lusittu seka. Se oli sitten lusittu, joo. Kyllähän tämä jollekin on ahdistava paikka, että jos sulla on valmiiksi joku päihdeongelma tai joku. No on joo. Mutta siis sä et ole koskaan ollut. Ei, mä lusin kunnolla. Mulla ei ole itse asiassa kuin yksi rike. Okay. Ja siitäkin voi olla montaa mieltä. Pääsin pikkupätkäksi Jokelan avovankilaan. Mm-hmm. Ja silloin Jari Aarnion rikoskumppani pyöritti sitä liiteriä. Ja hänen kädenjälki näkyi vahvasti siinä laitoksessa. Mutta sitten mun 70-vuotias äiti toi mua takas lusimaan. Okay. Ja hänellä tuli vessa-asia siinä Jokelan huoltoasemalla. Joo. Ja nyt kun se mun panta pysähtyy siihen Jokelaan 3 minuutiksi, niin se ei ollut mun loma-anomuksessa oleskelupaikkana, se oli rike sitten. Okay. Ja sit mä yritin sitä sit tietysti niinku valituksin, että hei come on, mutsi käy pissaa, toi mitä helvetä. Mut semmosen rikkeen mä sit sain. Ja no siinä oli muutenkin kaikkea. Sitten mä hain vapaaehtoisesti takas Kivitaloon. Okei. Mulla meni niin kuin paljon helpommin se kakku Kivitalossa Sörkässä kuin jossain avulla. Eli viditsä sen koko periaatteessa koko kakun siellä Sörkässä? Joo. Okei. Joo, mä olin tutkinnassa ensin Kylmäkoskella ja sitten Vantaalla ja sitten se tuomio lusittiin sitten Sörkässä. Okay. Mun on pakko kysyä tämmöistä, nämä on varmaan nyt tämmöisiä niin kuin linnalegendoja, mutta jos mä nyt oikein muistan, se oli silloin, kun mä olin käymässä siellä Sörkässä tekemästä juttua, niin siellä mä kuulin tämmöisen story, mikä mä oon joskus kertonut jossain mun radio-ohjelmassakin, että olisi ollut joku kundi
kundi, joka toi aina perseessä kamaa sinne linnaan. No, se ei ole varmaan mikään niin kuin supervitun yllätys. Sitten se oli kyllästynyt siihen, että siihen aikaan joskus, milloin tämä on ollut 70-80, jotain sitä aikaa, niin siihen, että aina niin kuin se perse syynättiin. Ja sitten hän ajatteli, että hän, en tiedä, no ei se ainakaan silloin voinut lukea juopuhlun päiväkirjasta näitä vinkkejä, mutta siis se olisi voinut lukea. Niin hän ajatteli, että hän on sitten hauska. Ja hän oli työntänyt sitten persereikään fisun, ja se nyt ei varmaan ollut mikään särki, tai koska jos sä vedät sen ulos, niin tulee koko suoli saatana ulos. Sitten sen pyrstöön piuha, naru, ja sitten tietysti se naru ulos. Ja sitten se tulee sieltä lomilta, ja sitten sanotaan vaikka, että Ronkainen, että okei, pyysät alas, ja näkee taas siellä on naru, jolloin sitten, että no niin, nyt Ronkainen, ja sitten naru sormen ympärille, ja sitten se olisi ollut siinä sekunti, no tuleeko kalaa? Mun mielestä, että okei, jos tämä on totta, se on hauska story, jos ei se ole totta, se on silti hauska story. No. Mutta että sitä mä vaan mietin, että se kala ei ole voinut olla särki, ei ahven, koska muuten sieltä olisi tullut koko pakoputki ulos. Niin, tai mikä se on se kampela? Sekin on pahasti. Mutta no, perseen reikähän on semmoinen sörkän Louis Vuitton, mihin säilytään kaikki arvoesineet, rakkaat tavarat. Ne voi hyvin pitää paikkansa, mutta tiedätkö, mullahan toi No Man's Land on semmoinen, niinku, ei missään tapauksessa. Mutta ei. Rakasta kultakolla. Mulla on vähän vanhat asenteet, mutta että niinku, tavallaan ne, mitä jos me pukeuduttaisiin vaippoihin, niin se imualue on täysin. Hyvät asenteet muuttuu nykyään näin, mutta tiedätkö sinne perseen reikään ne vangit tunkee sitä tavaraa. Tuli toi sun kirja uusi mielestä. Yleensä ne huumeet laitetaan sinne Kindermunan siihen leluun. Okay. Missä on se lelu, se keltainen semmoinen muovijuttu. Ja sit se poltetaan tai teipataan kiinni. Ja parhaat, lahjakkaimmat yksilöt voi tulla semmoisen 7 lelupaketin kanssa sinne rinnan. Mikä kehän nyt mikä fiilis on. Oh. No, jos miettii, että on paha ripuli, niin se on potenssiin 10. Mutta se on ihan merkittävä business, koska ne huumeet maksaa siellä 10-kertaisen määrän, mitä siviilissä. Niin se on ihan kova business sit tulla semmoisessa latingissa sinne. Mut se on se pääsääntöinen keino, miten sieltä tulee. Nyt kun oli toi korona-aika ja vangit ei päässytkään lomille, niin se vankila kuivahti. Ottaako sä ihan huikkaa? Mä luulin, että kun mä oon nyt ollut 15 vuotta. Monta vuotta sä oot ollut? Lusimassa. Ei vaan. Niin kuin raittiina. 2016. Noisin mä sit voin ottaa. Mä en ole vielä saavuttanut semmoista luottaa. Joo. Mihin mä jään huumeisiin? Joo. Kyllä niitä tulee muutenkin droneilla ja sit alamaailmaa voi tilaa heittopalvelun. Mm-hmm. Ja sit se heittää sen paketin joskus. Okay. Mut se maksaa 200, aina mun aikana maksaa ainakin heittopalvelu 200 € laaki. Okay. Niin sä et niinku jouluolue. Niin se on pelkkä se heitto, kaksi tuntia sitten, mitä sä heität, niin se... Niin sit sä tilaat mitä... Jos sieltä tulee taulun televisioon, niin... Mut mä olin käyttämässä tätä heittopalvelua, koska mä olin siinä sit jonkun vuoden jo lusinut, ja sit mä ajattelin, että ei vittu, vedetään jurrit. Ja sit mä ajattelin, että mulla on hyvät kontaktit yhteen pirtukauppiaaseen. Otetaan se muovinen, se Royal Spiritus pullo, siitä me ollaan koko kongi. Aivan niin kuin heippa moikka, mutta sitten tuli lumisade ja heittopalvelun pyörittäjä epäröi niitä jalanjälkiä siihen muurille, että hän ei uskalla tulla siihen ja sitten se viivästyi se pirtupullon saanti sinne, sitten se jäi koko homma. Onneksi jäi, koska me oltaisiin oltu aivan katollaan koko, tiedätkö, kun sä oot monta vuotta ollut selvinpäin ja sitten heläytät jotain pirtua. Joo, se on heittää kuin ontoa jalkaan. Niin, ja kaikki semmoisia aika villejä poikia, että sitten on uutta tuomio siinä sitten. Just näin. Mutta mä luulen, että kun, jos mulle nyt tulisi tuomio, ja sitten kun mä en kuitenkaan enää prenkkuu käytä, mä tilaisin varmaan siitä heittopalveluita pesukoneen tänne. se on omanlaisensa projekti sitten saada se. Yleensä sörkkää heitetään remonttipuolelle se, koska siitä sen saa siitä remonttia. Ja tämä toimii edelleen. Joo, sä saat vaikka pyssyn sinne, jos saa. Okei. Mutta sitten
pirtupullo on niinku vähän helpompi, kun se on jos sä vaihdat siihen muovisen korkin, niin se on muovinen se pullo, se ei piippaa missään. Joo, mutta muuten sinne osastolle mennään sitten metallipaljastimen läpi. Okay. Niin sitten jos sulla on jotain piippaa vai joku SIM-kortti hanurista tai joku, niin sitten se piippaa siinä. Okay. Yleensä se laitetaan kahvipaketin sinne sekaan. Okay. Ja kun sit kato ramppaa ees taas, ei vartijat jaksa niitä kahvipaketteja rupea tuohon. Ah, okay. Sä vaan näytät, että mulla on tää kahvi tässä. Joo. Silleen sä saat sen osastolle. Mut esimerkiksi Sörkässä on käynyt semmoinen tapahtuma, että kundi salakoulut kynäpistoolin sinne. Joo. Ja sitten se sanoi toiselle vangille, hei, tuuts käymään tässä ikkunalla, ja toinen tulee, sit se ampui sitä siitä naamaa. Ei kuollut, se meni leukaluusta tuosta alas, okay, selvisi hengissä. Mutta semmoinenkin on käynyt Sörkässä, että kyllä niitä löytyy silloin. Miten, jos sä vähän viittasit tuohon mun kirjaan, jossa siis työnnetään enemmän kuin missään mun kirjassa kamaa perseeseen, niin sun aikana, niin sä kävit kuitenkin lomilla. Joo. Niin sit kun sä tulit lomilta, niin tsekattiinko sua millä tavalla? Ei. Kurkkasko joku niinku ei, oli ei, ja sit mun aikana oli jo röntgen, mihin viedä. Eikä siinä kukaan vartija saa sun rektumia tulla. Niinku. Niin, koska sehän muuttuu. Eikö se muuttunut? Se on ennen ollut semmoista, että sinne on periaatteessa koko vitun vankila henkilökunta saanut kurkkiin. Ei, kun sulla laitettiin se paskapuku päälle. Semmoinen, mikä laitetaan nippu sitten. Sit kun parit annokset on tullut. Mutta kyllä sitä tutkii vieläkin sitä kakkakasaa sitten. Ajattele, mikä duuni. Hyvä, kun mainitsit tämän kirjan. Mistä tulikin mieleesi? Joo. Niin, äijä on vankilan luetuin kirjailija. No, ainakin siis jossain vaiheessa, ja sehän oli vielä niin kuin siinä ekan kerran, kun mä näin sen uutisen, niin sehän oli niin kuin vähän erikoisesti kirjoitettu, että mä oon niin kuin vankiloiden suosituin kirjailija, joka antaa niin kuin ihan vitun eri kuvan kuin se, että sä oot luetuin. Koska silloin voi saada sen käsityksen, että siellä on mun kulkija ja jätkä hakkaa tassu. Mutta ei, siis luetuin mun ymmärtääkseni. Mä ymmärrän sen, koska tässä... Ja varastetut kirjat, siis kirjastoissa. Mä ymmärrän sen, niin kun tämän nimikin on Puerto Anus, niin tässä työnnetään mitä erikoisempia vempaimia. Joo, mutta huomaat, että se ei kertaakaan meisseliä. Siis, niin kuin... Ei, kumimeisseli työnnetään. No kumimeisseli, mutta ei niin kuin täyslihameisseliä. Onko tämä tarkoituksella jätetty pois? No mä ajattelin, että sinne menee jo niin paljon roinaa, että miksi, niin kuin, miksi pilata hyvä reikä sinne. Mä oon lukenut tämän kirjan ja mun täytyy sanoa, että oikein nautittuna, niin tämä tuo hymyn huulille. Joo. Mutta tämä on niin kuin komiikka muutenkin, niin musta se on semmoista akrobaattista suorittamista niin kuin hyvän ja huonon rajamailla. Silloin sä oot onnistut, se on kapteen sektori. Joo, se on se mun erikoisosaaminen, on se niin kuin huonomman on rajalla nuorella tanssi. Just näin, ja sitten jos sä horjahdat puoleen tai toiseen, niin se jokki menee vituiksi. Mutta yleensäkin niin kuin komiikka, että jos sä katsot vaikka Sami Hedbergin naamaa, niin kyllähän sen repeet nauraa. Mutta ethän sitä 15 tuntia kato. Tämä kestää 15 vuotta. Joo, kyllä. Mutta sitten kun sä vedät silleen ohuita siivuja, niin vittu saa nauraa. No, joku sanoi mulle hyvin, että mun kirjat on vähän semmosia niin kuin suklaalevy. Että jos sä vedät sen koko levyn kerrallaan, niin sulle tulee ähky. Mutta yksi pala aina kerrallaan, niin silloin se toimii. Ja totta kai, tosta tuli kyllä nyt ehkä pikkusen liian paksu kirjasta, että et seuraava kirja, mitä mä nyt väännän, niin mä teen niin kuin tiukempaan pakettiin. Mutta tänään mä näin ihan siis semmoisen arvostelun tosta, jonka mä ajattelin, että mun on pakko käyttää se somessa. Siis se kaveri oli kirjoittanut siihen vaan sairasta. Tää on sairasta. ei mitään muuta. Mieti mikä. Se olisi, ajatteli, kun joku Hesarin kriitikko vaan laittaisi sairasta. Miten sä otat sen? Miten sä otat sen palautteen? Hyvin. Just näin, että sä oot ylpeä näin. Joo, koska silloin mä tajuin, että okei, jos tää on jonkun mielestä sairasta, niin sit sen toisen mielestä tää on nerokasta. Koska totta kai kyllä mä nyt, kun se on mun 40. kirja, niin kyllä mä nyt tajuan, että mulla on siis semmonen sisäinen hälytysjärjestelmä, että mä tajuin, että mä nyt ihan niin kuin, ihan niin kuin mun kategoriassa sairasta rupeisi paukuttaa. Mulla on kanssa hyvä, kun sanoit, että hälytysjärjestelmä, että kaikki niin, sinne. Niin, ja tajuu sen, että okei, tämä oikeasti, että okei, tällä sä pystyt sokeraan. Kyllä mä myönnän, että
että mä rakastan semmoista huumoria, missä mä voin shokerata ihmisiä. Että siinä on jotain, se tuottaa semmoista perversiä iloa, kun joku on silleen, että no okei, oli tossa nyt semmoinen kohta, että mun se dramaturgi, joka oli tätä kirjaa tekemässä mun kanssa, Katri Manninen, niin sit se oli, mä olin sit illan aikana kirjoittanut yhden uuden kappaleen, ja hän sitten siinä aamulla samalla, kun teki aamiaista, niin oli sitten ajatellut, että hän lukasee sen läpi, että meillä alkaa sitten palaveri, josta me keskustellaan, että onko se ok, niin sanoi, että kyllä jää aamiainen syömättä. Että se oli se kohta, missä ne veti sitä, oliko se Käppersin perseestä, kun ne veti sen madon siihen pilatespallon ympärille. Ja siitä sitten pokehto. Niin Mutta sä et ole kokemuskirjailija. Kyllä mä rakastan pokehtoa, mutta ei se mulle niin kuin vienyt. Mä ajattelin, että sä oot ihan hyvä tuippi, niin mä aina haluan, että sä vandalisoit sun persettä kokeilemalla näitä asioita. Ja ylipäänsä se, että vedetään jonkun perseet siis pilatespallon päälle, niin kuin tämmöinen, mikä sieltä kiskottiin. Mutta se oli Vietnamissa. Hei, sä oot kertonut mulle, että nämä tyypit on oikeasti olemassa. Joo, siis niillä on esikuvat, on. Itse asiassa niin kuin Handy ja Käppers, niin ne oli olemassa jo ihan sillä nimellä. Siis semmoinen bändi on kuin Handy Käppers. Ja sen mä nappasin, että moni niin kuin luulee, että se on mun luova. Ei ole. Se bändi on olemassa, ja me tehtiin aikanaan, ne jätkät teki siis CD-levyn. Ja sitten mä pyysin, että hei, että tehdään siellä oli tämmöisiä biiseitä kuin Where is my swimming trousers? Sitten siellä oli El Broiler, Los Cabanos ja mitähän siellä nyt oli. Siis semmoisia täysin järjettömiä biisejä, jotka ne oli nauhoittanut siis Nikkilän mielisairaalan. Siis siellä ei ollut enää silloin mielisairaala, mutta siis siellä autiolla käytävillä. Eli kaiku on ihan yhtä hyvä kuin nyt tässä. Että todella hyvä, järkevää tehdä siellä musaa. Vielä silleen, että siinä olisi puhallettava tämmöinen melodika ja ynnä muuta. Että se on varmaan paskin levy, mitä on koskaan tehty. Mutta se sopii siihen brändiin. Ja no sitten se lähetettiin niin, että jos sä maksat vaikka, oliko se 3 euroa enemmän, niin sä saat sen kirjan ja levyn. Ja sitten joku oli sitten se erityisesti tilannut ja se lähetti sen mulle takaisin niin, että se oli katkaissut sen levyn niin kuin keskeltä, halkassu. Ja sitten siinä oli vaan teksti. Mä en ole tämmöistä paskaa tilannut. Mietin, hän on heittänyt sen koneeseen, varmaan miettinyt, että sieltä tulee, tiedätkö, niin kuin Ricky Martini tai jotain. Ja. Hei, mua kiinnosti, että kuka tämä kyttä on, mikä taitaa jujutsua ja tutkia? Se on ehkä enemmän, se on niin kuin mielikuvituksen ja parin semmoisen mun tunteman niin kuin oikein poliisi, jotka on siis niillä kamppailutaustaa, niin niistä semmoinen koktail. Ja sitten tämä Samuel, se on ihan oikeasti semmoinen, että mä tunnen hänet hyvin, niin se on KRP. Se varsinaisesti se hahmo ei ole poliisi. Siis hän työskentelee KRP:ssä, mutta hän on tutkija, että hän vaan siis tekee siellä teknisellä puolella. Mutta mä varastin sen hahmon yhteistyössä hänen kanssaan, niin kun hänen luvallaan. Mutta joo, siis hän ja Käppers, niin ne on ihan, ne on melkein yksi yhteen. No joo, tietysti ne kundit nyt on, molemmat on oikeasti erikoisia taiteilijapersoonia, vaikka mä heittäisin sanasta sanaan, mutta tietenkin mä oon nyt heittänyt tuohon vähän sitten värikynää lisää. Mä sitä true crimea tässä väsäilen, niin se olisi ollut vain niin herkullista saada tietää, kuka tämä poliisi on, koska eikö Handy ollut tehnyt tälle poliisille jotain kummallisia asioita? Traumatisoitu siitä jonkun verran. Joo, se oli niin kuin ne tunki eikö se ollut niin, että ne tunkin sen hanuriin tämmöisen kapselin? Aivan. Joo, ja hänen tajunta laajeni. Hei, semmoinen, mikä musta oli kivaa tässä kirjassa. Mutta siellä oli siis se amfetamiini vetänyt lehmä siellä, myös siellä samassa tilanteessa. Joo, semmoinenkin oli. hei, semmoinen, mikä oli kivaa tässä kirjassa, niin tiedätkö, kun mä oon Kalliossa ollut pokena, niin sä kyllä saat sen Kallion fiiliksen siihen. Joo, se on se,
Oot sen luudannut niitä kalliota? Joo, joo, siis muistatko semmoisen ravintolan kuin Ravintola Bacchus? Anteeksi? Ravintola Bacchus, joka oli, ota nyt, se oli Porttanin kadun ja tota, kolmannen linjan. Mä en muista tuolla nimellä, mutta se on voinut vain... On, joo. Se tota, eli mä olin siellä siis väärennetyillä papereilla soittamassa humppaa eläkeläisille. Siis levyltä, en siis millään vittu kitaralla. Niin kuin DJ-nä. Joo. Eli siellä oli silleen, että siellä oli bändi ja sitten mä soitin ne tauot. Ja mietin, kun mulla on niin hirveä himo päästä niin kuin DJ-iksi, että mä otin sen duunin vastaan, vaikka jos sä nyt mietit, että mä olin silloin, olisin mä 16-17, niin se, että mä soitan vitu jätkän humppaa versus, että mä soittaisin Culture Clubia tai jotain Modern Talkingia, niin on se nyt ihan järjetö sille, että mä vedän siellä tota, niin mahtava peräsi ja pulleet puri ja muuta. Mutta kun se himo tehdä sitä duunia, mutta samalla mä tutustuin ihan mielettömiin tyyppeihin, semmoisiin, että se oli just niin kuin siellä sanottiin, että siellä on niin kuin konnat ja dirikat, käy molemmat siellä. Ja siellä oli esimerkiksi semmoinen, se oli venäläinen, tai venäjä, siis puhui suomea, mutta se oli siis nyrkkeilijä. Tämmöinen raskaansarjan nyrkkeilijä ovella. Ja tota, ihan järkyttävän sympaattinen tyyppi, mutta tiedätkö, se oli semmoinen, että aina kun se oli ovella, niin vaikka olisi missä kunnossa ollut joku, joka tulee riehuun, niin semmoinen joku sisäinen, tiedätkö, tuli niinku valot vintille, että nyt ei kannata alkaa. Että ne tiesi sen, että tuot tulee kyytiin. Mä oon ollut siellä Kalliossa hommissa ja mun mielestä siellä on semmoinen kansan syvä rintama. Ja sit, kun sä katsot siitä vaikka iltakoulun ikkunasta sitä Piritoriin, niin se on kyllä sellainen reality TV, että oksat pois. Niiden kanssa pitää oppia elämää sillä tavalla. Et siellä on esimerkiksi yksi semmoinen aika paha semmoinen nisti, semmoinen Pekko. Ja se on tosi vahva ja kova myllyttää ja sellainen, mutta se haluaa niinku, tiedätkö, piripäissään nuohon niitä ravintoloja. Se jolkottaa sen kuin ajokoira sen baarin läpi, se katsoo näin ne kaikki paikat ja sitten se lähtee pois. Mutta auta armiossa, jos sä runtaat siihen käden eteen, että hei sä et tuu tänne, niin tota, sit sulla on kyllä perkele irti siihen. Et niiden kanssa pitää osaa sille luovia. Sitten sama just toi anniskelu, niin eihän siellä nyt niinku ihan, jos vähän sopertaa, niin vielä laiteta sitä poikki. Niille on tosi tärkeä se viimeinen olut. Tosi rakas. Mutta mulla on tosta vähän semmosia samankaltaisia, niin kuin mitä ihmisille käy siellä, niin tota, yksi oli semmoinen gimma, mikä rakastui amerikkalaiseen mieheen ja sit on semmoinen hirveä hypetys roskapankista. Ne muuttaa nyt Amerikkaa ja voi että niillä on kaikkea. Ja sit se paljastuu tällaiseksi, tiedätkö, kotityränniksi, että se hakkaa sitä muijaa ja se tulee paluupostissa pois Suomeen. No sit se tulee takaisin siihen roskapankkiin vetää samalle jakkaralle sitä keittoa. Okay. Mutta erehtyy sitten ottaa sen miehen takas kotiinsa hetkeksi. No tietenkin. Sillä seurauksena, että se heittää sen parvikkeella alas ja sen perse murtuu. Ja, tota, ja ota vielä tarkennuksen, että herra heitti rouvan alas. Just näin. Ja sitten se vaan istuu semmoinen pehmö tyyny perse alla siinä, kun se perse on niinku kappaleena juosta samaa kaljaa. Mutta tällaisia esimerkkejä. Mutta mä heitän tuohon vielä siis semmoisen... Ja tässä nyt pitää käyttää vähän tämmöistä niinku mielikuvitusta, että kun se oli siis jotain 83-84, kun mä tein siellä, koska mä olin siis väärennetyillä papereilla, mä olin alaikäisenä siellä. Ja tota, nyt jos ajatellaan, nyt oli just Pride-viikko, niin mietipä, kun mennään tonne 83-84 aikaa. Oli pikkusen eri meininki. Ja sitten mä katsoin sinne, tulee purjehtiin semmoinen, että mä sitten jo opin ne tavallaan niin ne vakioasiakkaat. Sitten mä katsoin, no nyt tulee ihan uusi ja hyvin erikoinen daami. Semmoinen, se oli jumala varmaan 2 metriä pitkä. Ja, tota, ja mä jo sitten aika nopeasti niin tajusin, että okei, että tota, tää on. Ja sehän oli, kato sitten kun ne juriukot silleen on pikku jurissa, niin ne vaan niin katto silmät ja mulkku kovana. Niin se oli, että vittu mikä toi on, niin kuin mieletön. No, eli hän oli siis hundi, joka oli vetänyt naisten kamat päälle. Ja tota, siihen aikaan niin kuin tämmöinen transhomma, niin se oli siis todella, se oli niin kuin hämmentävää.
No, hän menee sitten istumaan sinne omaan pöytään, tilaa paukun. Ja sitten semmoinen, sillä oli joku tämmöinen kopiokone liike tai joku siinä kalliossa semmoinen. Se oli jo hyvä vauhti alkoholisoitumassa, tosi sympaattinen, pikkuinen ukko. Ja sitten mä näen, mä paan biisit soimaan, niin se purjehtii sinne pöytään. Ja mä ajattelin, ei vittu nyt, tämä ei pääty hyvin. Tämä ei pääty. Hän menee sinne ja kumartaa syvään. Ja tietenkin he tulevat sitten tanssilattialle. Ja se on niin pikkuinen se ukko, että sen suu on niin kuin sen kaulan kohdalla. Ja sitten mä näin siinä, että hän vähän niin kuin yritti hamuta, että hän pikku pusun antaa. Ja varmaan siitä huulet osui Aatamin omenaan. Ja mä huomasin sitten, että se muuttui se tanssiminen aika niin kuin toisenlaiseksi. Ja siinä vaiheessa, kun hän talutti sitä pöytää, ja mulla oli se DJ-koppi siinä keskellä, niin se sanoi mulle, kun se talutti, sanoi, Juha, tää on muuten mies. Semmoisen mä muistan. Ja mä tajusin, että niin kuin siihen aikaan se on ollut niin kuin iso juttu. Näin sitten, kun me tähän tätä true crime-juttuun, niin kyllähän noissa vankiloissa se koodisto on semmoinen heteroseksuaalinen, että siellä ei kyllä ei ole rakkaudelle sijaa. Se seksihomma on enemmän semmoista alistamista. Mutta sitä on? On. Okay. Ja onhan niinku monet kirjoissaan Konnakin kertonut niitä. Late Johansson, Janne Nakki. Janne Nakki oli vähän erikoinen se kuvaus, siinä oltiin lusikassa ja käytettiin niitä voinappeja, mutta tässä ei ole kyse. Oliko tässä uusimmassa kirjassa missä? Oli. Okay. Siinä on semmoinen, mä oon nähnyt sen, mulle on näytetty se kohta. Joo. Siis otettu screenshotti ja et siinä niin kuin... Siis ihan voimarinnilla. Joo, ja harrastetaan seksiä ja sit juodaan kahvit ja mennään treenaan. Okay. Mutta tämä ei ole kyse, ei ole homoilusta. Okay. Musta se on jotenkin erikoinen. Mä en usko, että se on totta. Joo. Koska mä tunnen hänet hyvin ja sille mä ajatellut, että se on vaan laitettu, että se parantaa kirjan myyntiä. Joo. Mutta kun mä oon siellä kuitenkin monet vuodet ollut, että jos siellä niin kun rupeat painaa käsi kädessä sitä pihaa ympäri, niin ei Herran Jumala niillekään huono. Mutta sitten toisaalta, jos ajatellaan sitä, että jos silloin niin se, että se voimariininapilla, että kun on se sanota, jos oikein rakastaa, niin silloin ei tarvitse rasvaa, niin sitten se tavallaan niin kuin ehkä kyllä nyt sopisi siihen sen storyin, että... Niin ja eihän siinä tule katsekontaktia, ettei tule semmoista tunnetta. On se silti outoa, mutta jotainhan siinä on sitten... Voilla voideltu. Niitä sinne kirjaan laitellaan, että Mutta siis joo, kun mä oon kuullut kans, että se on tämmöinen kohta on siinä ja mä mietin, että onko tämä nyt joku niin kuin legenda. Täytyy se kirja nyt varmasti lukea. Semmoinen vanha kansa oli, että oli pyyhkeen, kun sä jätät sellin oven päälle näin, niin se on semmoinen niin kuin merkki siitä, että heillä on... Kutsuhuuto. Joo, okay. Semmoinen. Tai siellä on käynnissä. Okei. Kutsuhuuto on jo pidetty. Okay. Tilaisuus on jo avattu. joo, mutta että ei sit häiritä. Mutta ei mun aikana ollut mitään tällaisia juttuja. Et kyllä se oli enemmän sitä, että joku pyysi huulihölkkää, että se antaa nistille jonkun napin ja sitten se sen toivossa juoksi kunnon lenkin siinä. Mutta se on niinku semmoista alistamista. Mutta että niinku nämä tämmöiset, miten leffoissa on, että joo, että mennään suihkuun ja silleen, että nosta toi saippua, niin siis sitä osastoa ei. ei ole semmoista ollenkaan. Mutta kyllä siellä niinku... Tai hoitoaine. Kyllä hoitoaineet on jo. Kyllä siellä tehtiin semmoinen kysely. Miten Georgia pelkää, onko sua seksuaalisesti ahdisteltu ja sellainen. Mä kirjoitin siihen kyllä, että ikäisenä jo toivoisin, että joku seksuaalisesti ahdistelisi, mutta ei mulla ollut sitten. Joo, ei koskaan, ei kukaan. Ei. Mutta noi on tietysti semmosia paikkoja, että jos mekin kuviteltaisiin, että me oltaisiin tässä nyt kakulla, niin sun pitää puolustaa sitä sun kunniaa ihan tosi verisesti. Et jos joku sua jotenkin tolleen yrittäisi alistaa, ei sulla ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin lataa sitten kaikki peliin ja puolustaa itseäsi. Muuten niinku, sit sä oot semmonen kanttiinin semmonen maksukortti. Eihän siellä, no äijän tuloa sit varmaan selviäisikin ihan silleen, mutta kyllä siellä kaikki semmonen on semmoista hyväksikäyttöä. Mutta olihan tuossa, siis
Nikko Ranta-ahon haastattelu, kun se meni sinne, se pantiin sinne Malagan tähän tutkintavankilaan. Ja sitten sille laitettiin joku vitun, tiedätkö, semmoinen, tiedätkö, niin kuin äitiyspakkaus syliin, joku pahvilaatikko. Ja sitten, että sun pitää venaa nyt, että tänne tulee. Hän on itse tämän kertonut, siis se oli mun mielestä siinä Katiska kakkosessa vai missä se nyt oli. Ja sitten se venaa, no mitä hän venaa, että joo, että pitää odottaa, että sieltä tulee toinen lusimaan sun kanssa samaan selliin, että se, nyt odotellaan sitä. Ja sitten se venaa sitä, on ruvennut tutkimaan sit sitä varusteboksia. Ja sitten ihmetteli, että miksi siellä on, oliko siellä kaksi kortsua ja kaksi purkkiä liukkaria. Ja sitten mietin, että mihin tätä tarvitaan. Mihin näitä tarvitaan? Ja hän kertoi sen. Ei koskaan, siis mä en tiedä, että onko hän kertonut, että mihin niitä käytetään. Niin, hän ei tarvinnut. Ei mitään havaintoa. Okay. Mutta tämä on poiminut siis ihan hänen mutta aika riippaasti se sitä vetää sitä kakkua, ei ole kuulunut ainakaan mitään semmoista ns. Hirveän pahaa, että enkelit oli laittanut maksulapun siitä, kun se oli siellä jossain kuulustelupöytäkirjassa selvinnyt, että vittu, te olette kusessa, jos mä suutun, niin semmoisesta tulee heti muikkari. Okay. Mutta muuten niin kuin... Minkälainen se muikkari on? No mä sanoisin, että se fyysinen vai? Mä sanoisin, että siinä on vaihtanut hirveä summa rahaa omistajaa. Okay. Mä en tiedä, mikä se tarkka summa on, mutta siis 10 000. Okei. Okay. Että sillä se on päässyt siitä. Oh. Ja sillä sieltä selviikin, jos on, vankilassahan ne palvelukset ei maksa ihan hirveätä. Mä sanoisin, että 500 eurolla mä saan jonkun lyömään toista kongin muutaman kerran täysiin naamaan. Okei. Okay. Kun ethän sä siviilissä saa. Sitten jos pitää ihan rassata, niin se voi maksaa niin kuin enemmän, mutta ne on kuitenkin aika pieniä summia silti. Mutta onko se sitten niin, että okei, no nyt sitten jos mennään siihen rassaamispuolelle, niin silloinhan siitä, jos ei silloin joku elinkautinen päällä, niin sittenhän siitä ottaa, että jos siitä jää kiinni, niin siitähän ottaa sitten lisää kakkua. Joo. Kyllä sitten varmaan ihan 500 sitten. No mutta sitten kato, kun on sellaisia ihmisiä, mitkä asuu siellä, niitä koko elämä on siellä, okay. Ei sillä ole mitään väliä. Se monelle tuleekin yllätyksenä. Just se semmoinen tilanne, kun ihmisellä ei ole mitään menetettävää, niin se on aika vitu vaarallinen silloin. Kun puhutaan vaikka jenkeistä, kun sulla ei ole mahisteessa päästä koskaan pois. Ei sulla ole mitään kynnystä rassaa toista ihmistä. Ja niitä on siellä kuitenkin, ja ne on paljon onnellisempia siellä linnakkeessa. Päinvastoin siviili on niille aivan liian jännä paikka. Täällä on muuntohuumeet ja kaikki muut herkut. Ja sitten ne tulee sinne, tiedätkö, semmoisen Dachauin tuhoamisleirin vangin näköisenä takas ihan luunaamana. Ja sit kun ne pelaa siellä lentopalloa, niin niiden kehon kieli, ne on ihan onnessaan. Okay. Silleen se menee siellä. Tunsit sä Toni Halmeen? Tunsin, joo. Me sparrailtiin vähän ja sitten se oli mulla kulmassa semmoinen kuin King of the Beach-turnaus tuolla Göteborgissa. Ja silleen ei nyt mitään hirveän läheisiä oltu, mutta tunsin. Joo, mä tutustuin häneen ennen kuin tuli se eka ampumiskeissi, joka sit muutti kyllä aika helvetisti sitä. Mutta silloin mä muistan, kun se kirjoitti siihen kirjaansa, kun se oli heitetty siellä Jenkeissä sinne niiden meksikolaisten sekaan sinne pidetysselliin ainoana valkoisena. Niin se on varmaan ollut kyllä, että siinä, että luojan kiitos, se on ollut iso kokonen. Mä tunsin Katja hänen vaimonsa kanssa ja sitten Katja kertoi sitä juttua. Oliko siinä joku tämmöinen juttu, että oli pumpuhaulikko, oli, sä saat säilyttää sitä, mutta sitten se ei saa olla ladattu ja sitten Katja yrittää sitä pumppaa. Niin kuin siinä oli vielä se oli tavallaan niin vaikka silleen mitättömästä jutusta, mistä se joutui sinne sisään. Joo. Ja sitten kun se selitti sitä, että hän oli tottunut siihen, että hän niin kuin suunnilleen tuollaisella kirjebaalla aina punnitsi kaikki, että vittu on varmaan 400 grammaa jauhelia, niin kuin, että söi tosi tarkasti. Ja sitten se menee sinne niiden meksikolaisten latinoiden kanssa lusi, ja sitten niille tuodaan jotain tämmöistä maailmanlopun, tiedätkö, taku, tämmöistä papu chili paskaa. Ja sitten hirveästi lähes vedät sitä tauluun, ja silloin hän totta kai pytty niin kuin ihan totaalisen sekaisin, ja sitten siellä on se yksi pytty, ja sitten sä menet siihen vääntää, kun se tulee, kun temppeli auki on, kirkon urut soi sitten se suoli ja se
oliko sillä joku vielä joku valkoinen satiini puku tai joku päällä. Ja se oli niin kuin liimaantuneena siitä hiestä sen kroppaan kiinni. Ja sitten on nämä latinot on siinä, tiedätkö, ne on ringin siihen, mikä toi on? Se oli kyllä uskomaton jätkä. Mä niin kuin ajattelin, että se on niin taitava, että se kusettaa tätä yhteiskuntaa. Että se on puhunut itselleen sairaseläkkeen näin. Mutta sitten se oli mulla VIP-vieraana niin kuin niissä kamppailuilloissa, mitä mä järjestin. Tonihan piti sinne aina pyytää, sehän oli ihan ikoni niissä piireissä. Mutta sitten kun mä jututuin sitä, että onko sulla kivaa täällä? Sitten se sanoi, joo, on. Sitten mä sanoin, kun se oli vähän pitkästynyt, että onko sulla tyhmää? Että joo, on. Sitten se vaan tajusi. Mutta tämä oli siis avaran muutenkin sen jälkeen, kun joo. Niin sit mä vaan tajusin, että nyt on huonosti asiat. Ajattelin, että se veti enemmän ääniä kuin pääministeri. Niinpä. Jätemäki sai joku vittu pari tuhat vähemmän. Se oli vielä se on näytely mun kirjoittamassa sadussa Karhua. Ja se oli yllättävän hyvä. Sitten mä sanoin sille, että Jarkko Tamminen oli näytteli oravaa. Tämä imitaattori, mutta siis hän veti sitten niinku oravan äänellä. Mutta Tonille mä sanoin, älä muuta mitään, puhut vaan omalla äänellä. Ja sitten se luki ne laput. Ja sitten tuli ihan, totta kai tässäkin oli sitten niin, että se loput pyyhki siellä oravalla omaa persettä sun muuta. Että se oli sellainen, että se nyt ihan lastensatu ollut, mutta niin kuin sadumuoto on tehty. Ja se oli tosi hyvä siinä. Mutta tämä oli myöskin sitten ennen, kun tämä tapahtui, että se oli jännä, koska mullekin olisi niin kuin muotoutunut Tonista niin kuin tietynlainen kuva julkisuuden kautta. Ja sitten kun siihen tutustui, niin näkikin niin kuin paljon sympaattisemman ja niin kuin sydämellisemmän näin. Mutta valitettavasti siinä ei sitten kauan mennyt, kun tapahtui nämä episodit. Ja no olihan siinä sellaiset vaaranmerkit ilmassa, että kun Toni oli mua siellä huolta, sillä oli aina se iso vyölaukku, mistä toisessa päädyissä oli sellaiset pienet nyrkkeilyhanskat. Ja sitten kun se niin kuin kaivoi sieltä vuelaukosta sen repertuarinsa, millä herätään ja millä nukutaan ja niin kuin näin, niin onhan se vittu rajuoloinen setti. Mutta vielä kun mennään tämmöiseen vankilamaailmaan, niin just semmoiset Tonin kaltaiset ihmiset on ne, jotka näissä selviää. Että semmoiset pahat roistot, niin ne on vähän samankaltaisia. Ne on vaan fyysisesti semmoisia ihan älyttömiä. Et vaikka sä oot täällä siviilis, millainen tekijämies, kun sä tuut sinne linnaan, sulla on ihan uusi gameplani siellä. Sit onkin tavallaan ne säännöt, mitkä on striitillä kovin jätkiä. Ja se voi tulla yllätyksenä niin kuin tosi monelle. Sitten on ne metsurimatit siellä, mitkä onkin kurkoja. Ja aika harva, tai ihan vähän harvempi, löytää siihen sitten semmoiset niinku työkalut. Esimerkiksi mafiapäällikkö John Gotti. Se joutuu maksaa koko tuomionsa arjalaisille suojelurahaa, että se saa olla kunnossa. Ja tälleen se käy tosi monelle, että mä en tiedä miten Niko Ranta-aho siellä on, mutta raha tai sitten se fyysinen voima on se, millä siellä mennään. Mitä sä muuten, että jos ajatellaan, että silloin kun sä teit oviduunia ja nyt versus siihen, mitä se on, niin kuin, olisi tänä päivänä, niin miten sä vertaisit sitä, että niin kuin, mulla on jotain vanhoja frendejä, jotka on ollut aikanaan ovella ja sanoi, että he ovat olleet sille ovella, että ei tarvinnut olla mitään vitu luotiliive eikä mitään tai niin kuin puukotuksia varten. Ja sitten siinä uran loppuvaiheessa niin piti olla aina ovella niin onko tämä muuttunut tämä, että et tuolla saa oikeasti olla, niinku, koska mä oon nähnyt sen vaiheen, missä niinku, jengi vaan isot äijät kantoi ulos ja se oli sillä sipuli, ei tarvinnut ajatella sille, että se tulee heti Mä oon aika hyvä esimerkki tosta, koska mä aloitin oviuran just silleen, että ei ollut edes mitään kaasuja eikä mitään. Ja kun mä lopetin sen, niin mulla oli ne luotiliivit plus pari klokkia. Mä sain pelkää sitten niitä muita rikollisia. Mutta sulla ei ollut asiakkaiden takia? Ei. Kyllä se muuttui sellaisesti. Nykyään nuorisolla kaikilla on niinku ihan tavallisella bileteellä saattaa olla ampumaan sinne, tai rassi tai joku tämmöinen. Siihen aikaan semmoista pidettiin niinku häpeällisenä, että sä tökkäät jotain. Semmoinen on poistunut ja se siellä on ongelma. Kun me mentiin meidän aikaan nyrkkihippaa ottaa vaikka ulos,
niin nykyään ne saattaa mennä veitsiltökkiin toisin. Vaikka ekaan vereen loppuu se homma ja sitten tulee takaisin bileet, että joo, se hävisi. Se on aika raju. Mutta silloinhan oli kato ihan toisenlainen se... mä esimerkiksi kuristin aina tajun pois, kun tuli joku ongelma. Tätä ei tietenkään voi suositella, se on hirveän kielletty, mutta silloin tehtiin näin. Joo. Mä vedin aina älyveke. Se on semmoinen sekunnin kahden humautus vaan. Sitten mä päästän irti. Mutta ihmisellä katoaa se lähimuisti, kun se on hetken pihalla. Ja se ei edes muista, miksi se on suuttunut. Se lähtee vaan savet housus kotiin, että mitä se oikein tapahtuu. Ja se menee hirmu lungisti. Koska... Hän vetää niin kutsutusti illan vikat hitaat himaan. Joo. Mutta kato, siinä ovihommissa pitää tehdä silleen, vähän samanlainen sellainen päätös, että sä et voi vähän viedä jotain ulos, vaan kun sä päätät, että toi lähtee tosta, niin se sitten lähtee vittu keinolla millä hyvänsä. Koska jos sä teet sitä sillä vähän, ja se vaikka riuhtautuu susta irti, niin se jurjapina saa ihan hirveät voimat, se ikään kuin, hei mä hallitsen tätä tilannetta, ja sit se perkelöityy se tilanne niin kuin tosi huolella. Eli aina kun sitten tehdään se päätös, että se lähtee, niin se sitten vittu lähtee ihan oikosena. Mutta nykyään sit sä oot rosiksissa, ja niin munkin loppuaikana. Mun saattoi olla koko ajan niin kuin joku kuusi juttua käräjilmenossa niistä kuristamisista. No miten sun olisi sitten pitänyt ne tehdä? Niin, että jos se, joku on mulle, niin... se on mulle mysteeri. Niin koska niitä ei kuitenkaan puhumalla saa rauhalliseksi. Niin, tai sitten pitäisi olla niitä portsareita yhtä paljon kuin asiakkaat, että sä voit aina jättää jonkun parin diskuteera sinne. Juttunurkka. Kun se homma pitäisi saada niinku tehtyä, ja sitähän tämän päivän portsarit valitteleekin, kun sä saat vaan tälleen ohjailla. Meidän aika se oli erilainen, oli sellainen kunnioitus, että jos sä nyt rupeatsi jotain reuhaa, niin äly lähtee, se on ihan varma juttu. Mutta kaikki muuttuu, että eihän nykyään kouluissa kassaa pitää semmoista kuria kuin meidän aikana. Sitten se voi näkyä siinä koulussa. Mä käyn niitä kouluun jonkun verran puhuu. Se on siis, tiedätkö, tuolla on semmoisia kouluja, missä voidaan tosi huonosti. Kyllähän mä näen heti semmoisilla katusilmillä, mitä siinä tapahtuu, kun ne ei pysy luokissa. Ne haahuilee siellä tunnin aikana, eikä niitä voi sanoa, että sä et saa lähteä. Ne käy vetää siinä naurunortin ja sitten tulee silmät viiruna seuraa sitä opintoa. Se on joka asiassa semmoinen, että kaikki kehitys ei ole hyvästä. Joo, niitä pitäisi lukea enemmän. Mun kirjoja ja sun kirjoja. Eikö mä ollut tässä samassa tutkimuksessa kakkosijalla? Siis mä oon ihan varma, että jos teit tässä päivitys, niin sä oot varmasti ykkönen. Mutta niin kuin jossain kirjassa on sanottu, että kakkonen on niin ykkönen. Mulle käy kumpi vaan, mutta kyllä mä väitän, että mä oon aika varma, että sun kirjat on tällä hetkellä linnassa oletumpia. Mä muistan nähneeni tämän saman tutkimuksen ja mun mielestä... Siis sen, että kakkonen on ykkönen vai se? Niin, mä olin kakkonen. Ja mä oon ihmetellyt sitä, että koska mä annan kuitenkin runtuu rikolliselle niissä kirjoissa, mikä siinä sitten on niin kivaa. Mutta siellä on varmaan aika paljon semmoisia heille tuttuja ihmisiä, niin sitten niitä on... Niin, ja kun ne on, niin kun perustuu faktaan myös, että niin. Et siinä on se tirkistely. Et jos mä ajattelen, että kun mä luin sun kirjat, tai kuuntelin kylläkin, niin kyllähän muuhun vetosi niin kuin se, että mä pääsen kurkistamaan semmoisen maailmaan, mikä ei ole mulle itselle tuttu. Sitä mä ihmettelen, että mitä nämä niin kuin linnassa, että onko se sitten vähän se toi mun huumori, joka mun kirjoissa sitten vetoo jengiin? No, niin kuin sä sanoit itse, niin sä haluat shokemaan. Mäkin haluan antaa sille rosvo-genrelle runtuu, koska mä tiedän, että sitten on kaikki murhainfot ja heidän saitit täynnä, nimmu tapetaan, se on vasikka. Ja se on se, miksi sä oot kiinnostava persoon. Silleen, siitä sen rakennat sen semmoisen, niin että sä oot kiinnostava. Äijän kanssa on kyllä helppo jutella. Hei, mä oon niin kuin, siis nyt mä ymmärsin, että meillä tulee niin kuin aika täyteen. Kaksi vanha äijä, vittu puhuu, että joo, se aika on täynnä. Ei, mä sitä tarkoittaa. Niin olisi kyllä mahtava jos päästäisiin tekemään tämmöistä niin kuin podcast-tyyppistä. Että sitten tavallaan otettaisiin vähän niin kuin aiheet ja paukutettaisiin niistä. Että
Mä en tiedä, onko herralla mitään mielenkiintoa tämmöiseen. Tehdään tää. Meillä on hyvät suhteet. Meillä on molemmilla hyvät suhteet kustantajaan. Oh. Pyydetään siltä vähän fyrkkaa niin. Ja tehdään tää. Joo, tää ei varmaan kaikille yllätys. Me ollaan siis saman kustantamon äijin, mutta siis, joo, täytyy sanoa, että kun tuntuu hyvältä. Hei, mä oon tuntenut kustantajan tällaisesta. Okei. Okay. Joo, sitä kutsuttiin sit longaksi, venyi semmoiseksi pitkäksi, mutta se on seuraillut mun tekemisiä, tiedätkö, semmoisesta kurahousuikäisestä. Ja okay. Mä oon sitä 2-3 vuotta vanhempi, niin sit mä oon varmaan tuntunut aika jännittävältä kaverilta. Niin siinä vaiheessa sit, kun, joo. Siinä vaiheessa, mutta meillä on semmoinen suhde. Kun sä vaihdoit kurahousut luotiliivelle. Kyllä, hei, tehdään tämä. Kiva, kun sä tulit. Kiitoksia.